metsästetään elokuvia maskussa. Ja kohteena on kirppis vanha nestori. Käydään katsomassa, löytyykö mitään. Ja näin astumme vanhan nestorin sisään. Siinä on halkoja. Tämähän on itsepalvelukirppis ja todella iso sellainen, kuten kuvasta näkyy. Ensimmäinen DVD-hylly on tässä. Mitäs täällä on? Redmanin syvällä pelissä. Sitten Bruce Willis Collection, Van Dammea, Travoltaa ja Keanu Reevesia. Kirjoja ja mitäs täällä? Leia Fast and the Furiousia. Mitäs täällä löytyy? The Osborne-sarjan soundtrack ilmaiseksi. Tuhkakuppia. Clone Wars. Anakin Skywalker. Pehmolelu. Ja oi. Täältä löytyy VHS-kasetteja. Kaiken näköistä. On Van Dammen Time Cop. Mitäs muuta? Judge Dredd. Vaikuttaa hyvältä. Spawn. Kaappaus merellä. Täältä löytyy Soldier. Tomb Raideria. Demolition Man. Exit Wounds, Schwarzeneggerin Erasure ja Robocop 3. Hyvä kama. Täällä on taas DVD-hyllykkö. Tässä on tämä. Ja tästä löytyy kylttejä. Aina välillä löytyy jotain hienoja leffa-aiheisia. Tällä kertaa Room Holiday. Näin kyltit jäävät taakse. Mitäs sitten? Vanhoja robotteja. Nämä on kyllä todella makeita ja todella hintavia. Lisää leffoja. Peruspluukkaa. Euron leffa. Mitäs? Näyttäisi olevan ihan hyvä valikoima. Täältä löytyy esimerkiksi Levottomat 3DVD ja hienoa Star Wars Viltti. Jatkamme etsintöjä. Käytävät ovat pitkät ja kukas kaveri tämä on? Näyttää aivan Jurassic Park -kamalta. Hienoa. Dumble, Travel Kit ja lisää Fast and the Furiousia, kummankaan koko sarja. Paljon roinaa ja rompetta, vanhaa kirjallisuutta, kahvipurkkia, hopeanuoli sarjakuva. Täällä McLean, hieno kansi, siitä jollekin setti Frendejä ja Showgirls. Ja mitäs täällä Scooby-Doo espanjalaisella kannella. Ja täältä löytyy leffoja. Blue Brain, pleikkaripelejä, itse pleikkari kolmonen ja Xbox One. Hintaa jonkin verran. Löytyy myös Hellboy-animaatiot ihan Suomen julkaisuna. Tämä oli hieno yltti. Valitettavasti ei mitään mielenkiintoista.
sitten täällä löytyy hienoa koristeesiin, että kypärää, mänkeikylttiä, isoja pillejä, Iron Maiden, joka nuo vanhoja jenkkipurkkakuvia hyvään hintaan. Paljon Elviksen kuvia ja tämä hieno suihkumerho. Sellainen oli vanha Nestori. Mukaan tarttui tämä kaveri ja Star Wars Viltti. Paljon hyvää kamaa. Jos tykkäsit tästä videosta, tykkää, laita kommenttia, subscribe ja palaamme taas ensi videon parissa. Moro!